Aina kun työkaversi käyttävät tätä 365-kalenteria, on hyvin helppoa löytää yhteinen ajankohta esimerkiksi kokoukselle. Aloitan lisäämällä kalenteritapahtuman ja menen suoraan lisätietoihin ja ajoitustoimintoon. Tähän lisään ne henkilöt, joiden haluan osallistuvan tähän yhteiseen kokoukseen. Näen tästä, mitkä ajankohdat ovat heidän kalentereissaan varattuja. Ja tästä voin päätellä, että tämä ajankohta sopii meille kaikille. Lähetän kokouskutsun. Oppilas 1 hyväksyy tämän kokouskutsun ja tämä kokous lisättiin automaattisesti hänen kalenteriinsa. Jos myöhemmin haluan muokata tätä kokousta, tämä kalenterimerkintä muokkautuu samalla automaattisesti hänen kalenterissaan.